Mun hermit ei ole hermit. Hermit on teksti, sillä nyt tuli jo hahmo. No niin, nyt sullakin lagaa. Ai sä oot siellä piilos. No niin, aloitetaan. Joo. Saa siirtää siellä sillä välin. Mistä sä oot kouluttanut tota? Heidin kanssa silloin joskus. Ai niin, kun sen saa 7 jo, niin joo, okei. Saaks nää puhuu? Ei, tämä on minä. Termit on minä. Ei osaa sanoa mitään. Mitä pitää vastata asioihin? Sinä olet syytön, niin kyllä minä en ole. En ole varastanut hevosia, vaikka haluisin. Mulla on niitä jo kaikki. Ei auta vastaa kysymyksiin. Why did you come here to Iceland? The lighthouse was broken, eiks vaan? Ei ku, I was sent to here. I don't know, I just felt it. Onks se, I was sent here to check on the lighthouse. Eiks se ollu silleen? En mä muista. Joo, olisi se. Okei. Okay. Sent you? Eiks se ollu James? Joo. Ei ku, eiks se ollu toi Elina? Guard, se oli toi life. Eiku guard, kuka se, nobody, mä en mä tiedä! James mun mielestä, ei kun what, guard. Ei. Apua. Oliko se Elin? Oota, mä kysyn, kun mä kokeilen, oliko se Elin? Mä kokeilen Jamesia. James oli oikee. Niin oli kyllä Elinkin. Okei. Is it true to say Madison and her family? Missä olis mennyt tosi perastana? No oli haaksi rikkoutunut sinne jonnekin, mutta me ei koskaan luettu niitä juttuja. Voiko vastaa, kinda, I guess? Mä laitan, että I just helped out a bit. Mä laitan kinda, I guess. Yeah. Madison tells you saved them. Pääseekö tossa läpi tyyliin niinku ilman mitään? What should I ask and? Okei. Okay. Terve Madison. Just se tuli. Elikkä siinä on mitään niinku väliä, että mitä sä... No tuntuu, että siinä ei oikein ollut mitään väliä. Ehkä siinä ekassa, että minkä takia sä tulit tänne. Miksi sä katosit? Vai onko sulla sen takia, kun sulla on se katskin? Hei. Mitä te teette? Voinko mä tulla mukaan? No ethän sä oot täällä vielä. Enää. En mä tiedä. Katositko sä? Siis mä pysyn paikallani. No kun en mä näe sua! Noniin, nyt. Niin. Mä en jaksa lukea sua. Lukea sua, joo kyllä. Jotain... Mitä? Oho, race! Okei, mä otan sua. Joo. Mitä tässä lukee? That's why I thought along with your keep track on... Okei, okay. Ride out meet Madison, okei. Okay. Miks se Madisonin piti tulla? Attacked, mitä? Do you understand? Okei, okay. Mitä ihmettä? Silleen en ymmärrä. Meidän pitää juostaa hevosia päin ja laittaa niihin joo, asioita. No niin, pitää laittaa jotain mittareita. Transmitter. Okay. Elikkä jäljitin. Aika cool toi kuva tosta velsystä tuolla ylhäällä. On. Ei mitään, tuu tänne näin. Pitääks siihen klikata vai? Ei mulla oo mitään juttuja. Too far away from the horse. Mitä sä selität? Sun pitää niinku ratsastaa sen rinnalla tai jotain. Joo, kappas. Niin näkyy. Onneksi tässä on 9 minuuttia aikaa. Jumalauta. Ei, paska! Miks sun pitää tehdä käännös? Tuhma velssi! Tyhmät hevoset. Tämä video on niin jo tyhmät hevoset. No niin, ei! Joo, yes. Se just käänti, kun mä sain. Nakki pysy siinä. Mitä Madisonista pysyttää mun ponin päällä, kun se on niin lyhyt? Noniin. No niin. Mikä hevonen? Yes. Ai mitä? Mä pitää juosta hermintille, okei. No niin. Itse mä nauroin, kun mulla tulee mieleen siitä siitä kapusta. Niin. Oliko se kapu? Joo. Niin mulla tulee vaan mieleen siitä, että kappa. Sitten mietin, että mä sanoisin sitä kapaaksi silleen, että mun hevosen nimi on kappa. Sitten kun meemi hevonen. Nice.
No hienoa. En mä halua antaa niitä porkkanoita. How did it? Kyllä sä halusit antaa porkkanat sille. Porkkanat on minna. Why are you still here? Bye. Ok, ei sitten. Joo. Mä kävelen täällä ja otan sun. Joo. Noni. Let's go. Noin. Pitää käydä siellä maalilla varmaan. Joo, pitää käydä. Sparkle-hevoseni sparklettaa. Niin näkyy sparklettavan. Nyt se on vihreää, eikö mikä. No niin. Aha. Okay. Minne pitää mennä? Aha. Night dust. Okei, okay, elikkä se tulee taas sen hieno heppa. Joo, koska se ymmärtää, puhutaan night dust. Koska se on tulee. Mikä tää hehe juttu on, kun oikeesti siellä Framboossissa oli koko ajan silleen hehe tai tehe tai jotain. No voi pir! Tulis. Terve. No moi. Mihin sä menit? Mitä sä teet siellä? Sä olit kans maan sisällä äsken. Ai ja sä olit vaan. Kyllä itellä näkyy se OK ja sit toisella vittu. Tää on nyt hyvä, kun täällä ei ketään muuta. Mitä ite sinne selkään, kun sä oot niin hevosmestari? Mitä nyt? Ai ei, mä en nähnyt tuota se huutomerkki, se oli liian korkealla. No, thanks. Voi herra jumala! Tables have turned! Nyt pitää olla selässä, että voit ottaa tehtävän. Voi vittu nyt oikeesti! Mitä tästä saa hevoselle expaa 150? Oo! Juostaan niin kovaa. Mihin meidän piti juosta? Takaisin sinne farmille. Voi hidasta ja. Siitä se jäi. No, kohta se kiitää sieltä. Silleen vuu. Majakka. Tuli mieleen se muumijakso sit majakasta. Traumat. Ah, joo, se on ihan kauhea jakso. Se on se aavelaivakin. Joo, se on ihan kauhea jakso. Pitää tehdä semmonen muumi tota, trauma jakso maratoni kattoo, mistä on saanut kaikki aina traumaa. Mörköjakso. Niin, se mistä tulee ekaa kertaa, kun se on sen terassilla ja sit se aavelaiva ja... Mä en oo itse asiassa ihan varma, että oliko se yksi oikeesti jakso ei. Vai onko se vaan ollut jotain mun unta. Mikä? Että oli joku laiva ja sit se mörkö oli siellä jotain. Mä en oikeesti ihan varmaan sattuu olla siis, hirveä painajainen. Tai niinku, sitten se oli oikeesti jakso. Ihan niinku mä olisin tota joskus nähnyt jotain semmoista. No mää. Voi vatti nyt! Uff, ei älä huuda. Mä menen pidemmälkö sinä. No, mene. Ei no, nyt se on kaunis! Ei ole media! Ai pitää tähänkin laittaa transmitter ja... Eikö sä voinut ite? No voi herra jumala, miksi niihin muihin pystyy laittaa selästä, mutta tähän ei? Kato, mä menin automaattisesti pois selästä. Mä en edes kokeillu sitä muutenkään muuta. His own lovely transmitter. No kivaa. Miksi ei tossa ollut animaatio, että sä syötit sille porkkaroita? Ai, se pitikö sille syöttääkin jotain? Joo. Kun ne feilas senkin jo, että niinku, what? Ne sai porkkana, että se jaa, ok. Moi moi. Onko se nimessä sellaisen Night Dustiks? Kai. Onko se nimi Dust? Vähän mä haluan joku Dust nimi se hevona. Missä on Dust? Stardust mun mielestä on jollakin. Hevosemme ovat nyt päällekkäin. Very pretty. Aha. No sielläpäs on se. Se ihana keltainen merkki täällä. No jee. Me kaikki niin tykkäämme siitä. Otammeko sen? Mä katsoin, että Madisoni oli kauppa. En mä, kun mulla on 648 vaan. No niin on mullakin. Ei oteta. No pei. Mistä mä saan nää porkkanat? Ne tuli siltä tehtävästä. No mitä mä niillä teen? No kun se Madison tunki, että anna näitä sunkin hevoselle. Sit oot silleen,
Joo. Mä tarvin. Mä en halua antaa. Huono hevonen, mä haluan, että tää syö porkkanoita. Toimii. En mä tiedä. Ei ne tarvii mitään ruokaa. Ei. Kyllä ne hyvin toimii moni. Hyvin toimii. Robottihevosi. Tarvitsee vähän öljyä joskus. No on nyt. Mä heitin ton bussilipun tota ovea päin, että päästä mut sisään kauppaa. Oh my god. I need it. Mä tarviin sen. Minkä? Asian. Anna se mulle. Ihan sama. Anna se. Nää satulat, eli nää ei oo kyllä ihan nytte. Mä se menit satuloihin. Mä menin tänne. Mä ostin hienon paidan, kato sitä. Oota, mä tuun, mä tuun, mä tuun, mä tuun, mä näen, että sulla on jotain hienoa. Oi! Oi! Ja oliks täällä mitään uutta? On siellä uutta. No. Kauheita on meidän sillä, kun mä tiedän, että mä oon kauhea. Ja joku tippu mun laukun päältä, ok. Kissa. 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 Ja huomaa, että tippu laukun päältä, joka oli lattialla. Mm. Niinku vaatti se taina tänne. Sä on niin taitavia. No. Mau. Tää on vähän kuin oikea elämä SS-oikin, että mulla on kaikki paitoja ja paitat on kivempiä, mutta sit kaikki housut, niin mulla on tullut yhdessä, mitä mä käytän. No niin! Ja mulla on se vitun kaappi täynnä niitä saatana paitoja! Mä muuten mietin, että pitäisikö mä ottaa ne maiharit sinne. Niin, joo. Okay. Mä en ois ottanut niitä käyttöön vielä, kun mä nyt ihan kesällä viittynyt käyttää. Ota. Nää on pilkkuhousut, mitä täällä on. Nää on kivat. Ei. Ja tää näyttää nyt bisnesnaiselta, jos mä ottaisin tän painet. Joo, no antaa olla, ei tässä oo oikein. Mä voin myydä nää mun porkkanat, mistä voi myydä? Voitko mä myydä asioita näissä kaupoissa? Voit. Ei mitään, mä täällä voin mä kahvilaskin myydä. Voit sä antaa niille, että ota tota porkkanat. Eikö miten tää? Häh, eihän täällä kahvilasta voi ostaa mitään. Voipas. Kun sä menet pöytään. Tule kahville. Aa, en mä muista. En mä oo. Mä pelän oli pitkä. Ani order, joo. Niin, porkkanat. Saan niistä 10 shillingiä. Mikä? Open rucksack. Taas niinku oikeesti ruotsia, please. Herra Jumala. Näin. Mä juon mun veden tässä. Mä otin vettä. Sä otit vettä, mä otin maitoa. Ja hampareita. Mä juon vaan mun vettä. Juo vaan. Mä en tarvi ruokaa. Ei mun hevosetkaan saa ruokaa, niin mäkään saa ruokaa. Rita näyttää niin eloselta muutenkin ton meikin kanssa. Sais tehdä näille hienot syömisanimaatiot. Niin, eikä sitä vaan. Et ne joku syö tosi hienosti, ja joku tunkee koko naamansa siihen. Joo, plats. Ja mä käyn kattomassa pintelit. Ai niin, olisiko sinne tulee jotain? Mä voisin tota mennä. Ei, privacy policy, ei! En halua sitä. Etkö halunnutkaan? Joo. Mä katson mun friendin jakson loppuun. Hei, onks näistä siirtynyt? Hei! No on tää niinku... On täällä... 3/4 täynnä tää muistitikko. Nää on tämmöset jännät, mitä tuli. Se on semmonen, että siinä on ylhäällä valkoista, sitten on harmaata ja sitten on mustaa. Nää on tämmöset niinku... jännät. Ei. Hienot. Niillä on nyt joku ihme tämmönen, että laitetaan 3 väriä, erilaisia värejä tulee nyt tähän päällekkäin. Niinku... Kaikissa. Joo, mäkin voisin tän kuvata, niin mä jatkan sitten, kun tulee... Tulee huominen tai joku päivä, milloin me nyt tätä jatketaan. Mä en tiedä, miten tää on vaihtanut tää ton Frapsin nää jutut tonne alanurkkaan, mutta ihan sama. En tiedä. There you are. No aha, taas reis. Let's go, we'll stop us, mitä? Ok. Pitääks näistä painaa? Piti painaa. Ah, mä painoin silleen vaikka silleen, mä en tiedä pitääkö painaa, mutta... Pitää painaa. Ainakin tässäkin on aikaa. Tää ei oo semmonen samanlainen kuin joku helvetin ilmapallojuttu.
terveeksi. Joo. Sain heinänuhan näistä astioista. Hei, kumpi mun pitää ottaa? Miks nää on kaikki... Miks nää on täällä kaikki päällekkäin? Miten sitä järjestyksessä pitää ottaa? Tässä on kolme niinku ihan... Apua. Tee tälleen. Tin. Mihin suuntaan? Ei mitään! Mikä toi nyt on? Ei tuollakin oo. Mitä? Mitä sä näet on ihan liikaa? Miten sulla oli siellä? Tää mä oon käynyt siellä ja mä... Aina niissä on vissiin enemmän, mut sitten se... Nyt mä tyysin kanssa itekin, että näitä pitää ottaa vaan tiedäksä just sen verran, ok. Sitten vielä josta hermitille, miksi pitää tehdä tää näin joku tämmöisessä ajassa. Missä se, miksi se katon päältä, missä sen kattaa? Mä just mietin, että kuinka kaukaa sä oikein meinat, tai miten sä meinasit siitä päästä? Ei, siinä on se katto, jes. Ai ei, mä menin katostoihin! No sen takia mä kierrän täältä, koska mä en uskalla tuossa aikarajan puitteissa. Oh shit! Eikö sä pystynyt peruuttamalla menemään? Joo, pystyy. Okei, hyvä. Peruuta, sulla on ehkä minuutin aikaa. Joo, minuutti tässä on aikaa. Mä mietin, kuin niinku suurella alueella tää on. Sieltä se jälkeen ketä uudestaan. Joo, tarin. Ei, jes! Otti sen! Oh my god! Joo. No niin. Hello. Kyllä ei taas. Elämä. Horses, I suppose. Something not right in any case. Rest of the team. Hevoinen on kuollut. Sit en mä tiedä. Right now, but check what's going on. Perhaps you can focus on riding. Okei. Okay. Taas se istuu. Iku, what? Missä toi on? Tuolla. Siellä jossain... Kohta hevoseni muuttuu. Taas pitää olla. Huff. Sininen ratsu. Saako päivi? Mulla on 11 levunenkin. Mutta sulla on hitaampi. No niin, mikä sinä, Heppa, olet? Tää on eksynyt. Look, there's a horse. Okei. Okay. Minne pitää mennä? No täällä on seuraava Heppa. Ja pitääkö mun katsoa ne kaikki? Ilmeisesti. No, miksi ne on täällä yksin? Onks nyt täällä laumalla tapahtunut? Tai miksi tää vaihtelee tätä väriä? Niin miksi tää voi koko ajan täällä sininen, kun ei täällä ole ketään? No kun sitä se, niin kun se sanoi se professori, että tai se hermitti, että kun häntä ihmetyttä, että me ei mene laumassa, että menee niinku yksistään, et ne ei mene tiiminä. Miks sä hyppäsit yhtäkkiä? Kamalaa. There's this girl wants you to be okei. Okay. Mikä still horse? Mikä? Stand still. Ah. Horse is at the horse at the stand still. Mistä? Mistä pitää mennä? No, täällä nyt siellä... Ei, ai! Oksia. Sen takia, että ollaan mennä siellä. Menenpäs. Menen, koska haluan. Onks nää ollut aina tässä? Ei. Who the fuck is you? Who the fuck is you? Eiku mitään. Mitä? Täällä on joku hevosvaras. Hei, tää on! Me ollaan nähty tää joskus. Ihan varmasti ollaan nähty tää joskus, tää Mr. Anfir. Ihan varmasti se on ollut jossain. Mulla ei sano yhtään mitään. Ei mulla, siis niinku... Mä todella ihan sama. Who's that man? Miks sillä on tommonen pinkki tausta tossa sen kuvassa? Jossain kysyä. Madison hyppii pomppii tonne kattelemaan Heppoa. En tiedä. Hello again! Okei, elikkä me ollaan nähty täysin. You are Miss Rita, turpakin. Rita ei ole Miss. Ei. Rita on joku alieni. Transmitter in my hand.
Mun mielestä tää oli joku hevosvaras joskus. Ei kun tää oli tää! Muistaaks sä, kun tota, sille tuli se laukkahevoskeissi sinne varonittaren luokse ja sitten se hevonen varastettiin, niin tää oli se hevosvaras. Siis se, joka autaa jo sinne. Niin. Joo. Aina kattois. No tää nyt kyllä tuli mulle heti mieleen, että tää oli Villi hevosi. Hyvä, että se... Okei, mitä nyt tapahtuu? Älä lyö hevosta, hevosväkivalta. Joo. Madison kuolee. Mitä sä yrität keskustella sille hevoselle? Voi elämä, pitää olla taas sellaista. No minä tulen nyt valmiiksi. Se hevonen potkii mua. Help, Caitlin, help! Soso. Missä välissä se juoksi pois? En mä tiedä. Se on painaa suokkoja. Sun hevoses on tiellä! No, anteeksi! Eikö me nähty täällä joku laiva tai eiku, mitä me nähtiin täällä rannalla? Me nähtiin se lautta, se Darkoren semmonen laiva. Se tää joku Darkoren tyyppitääkin. Vois olla. En tiedä. Haluan lisää Darkoa, antakaa Darkoa lisää, kun te teette sen. No niin, kun sitä näytettiin vaan. Ja järkeä, että te teette sen, mutta sitten te tee sille mitään. Mitä täältä? Aha. Jaha. Okay. Miksi toi, onko se toi Night Dust, niin miksi se vaan kävelee sinne? Niin ei se ole mitään käynyt sinne. Se on vaan silleen, okay, fine. Night Dust. Sitten se on hetken ikään musiikkia kuuntelee tossa vaan silleen. Ai, meillä on Liker, okei. Ei olla. Ai, ollaanpas. Joku tässä pystyy sanoa, että on Liker. No mitä sä juokset nyt sinne, mä en lukenut tätä juttua. Se on vaan silleen, Night Dust! No niin, kun se on halunnut pelastaa se. No, pääsinpä pitkälle. Täs järkeä tossa, ne oli hyvä, että noisi jalat niin, tulee sen mekon läpi. I need to stop. Ui perää. Aha, se ui oikeesti sinne perään! Kiva, kun mä en oo pesii kohtaan. Ai jaa, okei, okay, kiva. Vähän hyvin tehty tää peräti heitä ja animaatiosysteemi. Nyt se, se tönäsee sen pois tuolta. Joo, niin teki. Anteeksi! Oi elämää! Nyt se hukkuu. Itse sä oot paha mies. Pahempi kuin Mä muuten unohdin laittaa äänettä päälle, että mä en kuule näitä hienoja huutoja. Mulla on vaan tosi pienellä. No ehkä Heidin muisti laittaa. Ai se, tässä oli tää. Caitlin, help! Caitlin! Okei. Okay. Find something, mistä, mitä, missä, apua. Mä tiedä. Au. Se hukkuu. Jos tässä olisi joku aika, niin tää olisi ihan hukkaa. Sit se oikeesti vaan hukkuu, se on ihan hauskaa. You don't find. You can't find anything. Se kuolee. There's a guy going out to sea. I'm here. Mitä sä teet? Hermit onkin joku waterbending tyyppi ja sit se vaan vetää sen takaisin tänne. Ei kun se on kato Mooses, kun se heit, sulla on toi keppi, niin se tekee tohon railon. Ai mitä toi se köyden? Se tuo köyden. Aha! Ei sille viittynyt sit tehdä mitään animaatio, no okay, se on liian vaikeeta. On se vaikeeta. Kaikki muuta pysty tekemään. Kahkas brutus. Night dust is gone! A
Okei, pitää etsiä viltti. Just se, että tää laukku jää nyt tänne. Mitään ei tää ollutkaan, kun tää on warm sweater. Saan housut. Ja sit niinku mä niinku annettiin sen Madisonille, mut sille kävi, että niinku tehdä, et sillä oikeesti tuli mitään niin yllättäen. Oliks se sit siinä? Just in case mä tein teiltä. Onks nää housut rumat? No on taas. Eiks nää oo samat housut, jotka me ollaan saatu jo? Ei kai. En mä tiedä. Ne oli kai tässä sitten. Joo. Tehtiin niinku 5 minuutissa, ok. Niin, otetaan sitten taas puoli vuotta, niin eikö aina jatkuu? No ei tässä kyllä tarvinnut sentään puolta vuotta odottaa, mutta... No joo, mutta joo. Niin, no joo, nyt joo. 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 Moi.